Tässä olisi esittelyssä GetInspired-palvelu, joka tarjoaa opettajille mahdollisuuden jakaa ja löytää parhaita opetusideoita sekä käytänteitä, eli niin sanottuja opetusreseptejä. Tässä on nyt näkyvillä etusivu. Jos sulla on mielessä joku tietty aihealue, niin hakusanan voi suoraan kirjoittaa tähän kenttään. Tai sitten jos haluaa pelkästään selailla reseptejä tai hakea tarkemmilla kriteereillä, se onnistuu täältä All Recipes-sivulta. Sitten täällä on My Collections. Tänne pystyy tallentamaan hyväksi kokemiaan reseptejä ja tekemään niistä vaikkapa aihealueen mukaan eräänlaisia reseptivihkoja. Ja myös omat reseptit on nähtävissä täällä. Ja tähän palveluun on mahdollista tuoda reseptejä myös muista vastaavista palveluista, eli me hyödynnetään tässä avoimia rajapintoja. Mutta mikäli reseptin haluaa luoda nimenomaan tässä palvelussa, niin se onnistuu täältä, Create a Recipe. Sitten täällä on About ja perustietoa palvelusta, ohjeita käyttöön. Huomataan, että nyt ollaan kirjauduttu valmiiksi sisään. Täältä näkyy tai pääsee omaan profiiliin, muokkaamaan asetuksia tai sitten kirjautumaan ulos. Tässä etusivulla oletuksena näkyy aina suosituimmat reseptit sekä täällä alhaalla uusimmat reseptit. Mutta näitä pystyy tuolta asetuksesta ihan haluamallaan tavalla muokkaamaan, jos haluaa vaikka pelkästään tietyn aihealueen reseptit näkyviin, niin se onnistuu. Me ollaan haluttu pitää tässä ulkoasun mahdollisimman yksinkertaisena ja helppokäyttöisenä. Kun tässä on vielä hiiren jonkun reseptin päällä, niin näytetään vähän lisää tietoja. Käydään näitä kohta vähän tarkemmin lävitse, että mitä kaikkea täällä oikein on. No, sitten mennään katsomaan tätä reseptitietokantaa. Täällä näkyy jo vähän enemmän tietoa, vähän lyhyttä kuvausta, mistä on kyse. Tässä voidaan kiinnittää huomiota siihen, että reseptiä pystyy luomaan omalla nimellä tai sitten nimimerkillä tai myös halutessaan täysin nimettömällä. Jos haluaa rajata hakua, se onnistuu täältä. Valitaan tästä vaikkapa peruskoulu. Tässä on luokka-aste, mahdollisuus valita, tai sitten täältä oppiaine. Täältä aina klikkaamalla saa lisää valintoja. Jos nyt tästä esimerkin vuoksi valitsen vaikka 3. luokan, huomataan, että täällä tapahtuu jänniä asioita. Tänne ylös ilmestyy tämmöinen boksi, joka ilmaisee nämä käytetyt hakuparametrit. Ja hakutulokset sitten päivittyy tässä ihan reaaliaikaisesti. Eli nähdään, että täällä on pelkästään 3. luokalle sopivia reseptiä nyt hakutuloksessa. Ja hakukriteerit pystyy tästä kätevästi nollaamaan. Sitten taas tulokset päivittyvät sitä mukaan. Jos seuraavaksi tarkastellaan vähän lähemmin yksittäistä reseptiä, otetaan tästä vaikka ensimmäinen resepti, eli sanatonta viestintään. Tässä taas lyhyt kuvaus, mistä on kyse. Sitten on kategorioita, koulutusastetta, mitä materiaalia reseptissä hyödynnetään, kuinka monelle luennolle se on suunniteltu, kuinka monelle oppilaalle se on suunniteltu, mitä metodeja hyödynnetään ja mitä työkaluja opettaja tarvitsee. Sitten täällä on oma laatikko reseptin tekijälle. Siinä näkyy nimi ja kuvan voi halutessaan lisätä. Tästä pystyy lähettämään viestin. Ei mitään ylimääräisiä sivunvaihtoja, vaan kätevästi modaali-ikkunassa pystyy kirjoittamaan viestinsä. Pyydetään tässä nyt vaikka Outia kahville. Ja näin kätevästi viesti lähtee matkaan.
Ja jos kyseessä on oikein pätevän oloinen tyyppi, tätä pystyy seuraamaan tästä, mikä tarkoittaa sitä, että kyseisen henkilön luomat reseptit päivittävät sitten myös tuonne omiin kokoelmiin. Sitten tässä vähän muuta tietoa. Reseptin luomispäivämäärä. Mikäli reseptiä olisi muokattu, niin uusin muokkauspäivä näkyisi myös tässä. Sitten on näyttökertoja sekä kuinka monta kertaa resepti on lisätty suosikkeihin. Tästä myös pystyy lisäämään sen omiin suosikkeihinsa. Kaikkein suosituimmat reseptit saavat tämmöisen Top Rated Recipe -badgen tähän näkyviin. Sitten tämä varsinainen reseptiosuus. Tässä ollaan oikeastaan haluttu antaa täysin vapaat kädet opettajille. Tänne voi lisätä tekstiä, kuvia, videoita. Tässä nyt esimerkissä pelkkää tekstiä. Tässä on vaikkapa luennoittain kerrottu tietyt askeleet, mitä kullakin luennolla tulee tehdä. Sitten täällä on materiaali. Tässä myös melko vapaat kädet opettajille lisätä tiedostoja tai sitten linkittää palvelun ulkopuolelle myös. Kantavana ajatuksena tässä palvelussa on ollut se, että reseptissä kuvataan se, miten tätä materiaalia voi hyödyntää. Sitten tämä itse materiaali on eri paikassa, eli nämä käytänteet ja materiaali on erotettu toisistaan. Ja sitten täällä lopussa näkyy vielä kommentteja. Ja tässä nyt huomataankin, että opettaja onkin jo pari päivää sitten ehtinyt pyytää Outia kahvilla. Näyttäisi siis olevan suosittua seuraa. Tässä näin niin kuin lyhykäisyydessään päätoiminnot tästä palvelusta. Pitää toki ottaa huomioon, että tämä on vielä kehitysvaiheessa, mutta vaikka itse sanonkin, niin ihan kivaltahan tämä jo tässä vaiheessa näyttää.